Morjesta porukka, meikäläisen nimi on Tenho ja tervetuloa Farming Simulaattorin pari ja Dalton Valleylle. Tässä on nyt touhattu sen verran ominensa päästänyt menemään, että tuossa on tuo toinen pelto puituna ja tässä on enää pari hassua siivua, mitä mä vedän tuosta edes takaisin, niin sitten on tämäkin tästä tehtynä. Ja saatu täten myöskin ne viskitehdas rullaamaan. Ja sitten kun se tarkoittaa, että kun se rullaantuu, niin sitten tulee taas lisää raheja. Eli meillä on 392 tonnia tällä hetkellä rahaa, ja mä uskon, että kun viskit on tosta saatu, niin kyllä meillä on varmastikin aika likelle semmonen... mitähän mä sanoisin? Varmaan 7, ehkä mahdollisesti jopa 800 tonnia. Sillä rahalla, kun räväytetään elukoita navettaan, niin voin sanoa, että niitä on sitten paljon. Jotta sillä rahalla kyllä saadaan niin kuin ihan oikeastikin niin kuin eläimiä ostettua. Mutta katsotaan nyt kuinka tämä tästä menee. En osaa vielä sanoa. Näin. Eli se oli siitä. Sitten ajellaan toiseen päähän. Tämä onneksi lyhenee koko aika tämä homma, mitä kauemmas tai mitä enemmän tänne reunahan menee, niin sitä enemmän tämä lyhenee. Tuosta pitäisi kans nuo oljet ottaa loading wagonilla. Mä uskon, että loading wagoni varmaan mahtuu sinne navettahan toisin kuin sen lampolahan. Se on vähän hölmö se lampola. Mun täytyy sanoa, että siitä modista, että se on niinku tosi kiva. Mä tykkään sitä, että se on kivan näköinen. Ja se on niinku kiva sillai. Mun mielestä se on niinku hieno, se lampolamodi. Mutta sitten siinä on sellainen mun mielestä pieni ongelma, että siinä ei ole niinku mietitty sitä tavallaan niiden lampaiden ruokkimista niinku tippaakaan. Koska siinä on oikeastaan ainut vaihtoehto on se tai no, onhan siinä tietysti vaihtoehtoja, mutta niin kuin sellainen niin kuin fiksu vaihtoehto on ne paalit. Mutta kun ne paalitkin on vähän semmoiset erikoiset, että sun pitää ne paalit niin kuin nostaa sen aidan yli sinne niin kuin itse lampaiden asuinalueen puolelle, niin se on vähän semmoinen kanssa, että vähän tuntuu, että siinä ei ole ihan loppuun asti asiaa mietitty. Mutta no, onko se nyt sitten niin väliäkää sen homman? Mutta niin kuin, että just että loading wagoni ei toimi. Ja sitten mun muistaakseni, niin no, tietysti loading wagonilla sä voit jättää siihen pihalle tavarat ja sitten siitä jollain esimerkiksi nyt etukauhalla niin vierä. Niin en mä oikein tiedä, onko se tarkoituksenmukaista ja semmoista niin kuin, siinä on vaan niin kuin älyttömän paljon ylimääräistä työtä. Tähän mä nyt painoon. Väärää nappulaa tietysti, niin kuin yleensäkin. Oli tarkoitus laittaa tämä pois päältä, niin painoin väärää nappulaa. Nyt olisi tuosta tuo reuna vielä tosta jossain kohtaa, kun siihen asti päästähän, mutta nyt on vielä tämä. Tämä tästä pitää saada ähellettyä. Ei mitään muuta kuin... Aha! Jäi teräspuskahan kiinni. Aha, ei se mitään haittaa. Mennään tosta ja... Laitetaan toi noin. Ja sitten käännetään vekotin tästä jokseenkukseen suorahan. Menisikö se siitä? Ja sitten Heikki siihen sitä tekemähän, niin käydähän me hakemassa sillä aikaa tuolta Baxter ja kärry. Koska se nyt tulee ihan justihin töihin kun täyteen toi. Niin nyt saadaan täältä sitten hakija Wardsoni. Mä en oikein tiedä, mä varmaan myin ton Fordin, tai en mä tiedä tarvitseeko musta nyt välttämättä niinku myyjä, mutta jotain kuitenkin tän Fordin tilalle pitäisi laittaa, niin kai mä sitten joudun oikeasti ottamaan sen 905 Valametin, koska mä tiedän, että se on ainakin erittäin toimiva traktori, niin kai mä joudun sen sitten laittamaan. Mutta minä pisteessä
täällä on nyt... No joo, se on niin kuin... Oho, nyt meni aivan väärät nappulat. Otetaan tuosta tuo. Ja sitten lähdetään vähän peruuttelemahan. Oi. Se on hyvä, kun menee näppäimistöstä nappulat sekaisin. Ja tää pitää aina sillai tuosta kulmasta saada vietyä sisälle, muuten se ei mene. Näin. Ja siinä tosiaan osaakahan sen lähteä tuohon toiseen suuntaan. Mä ajattelin, että mä voisin... Kai se osaa sinne mennä. Nyt käytän tätä täbiä, mitä on aina sanonut, että en tykkää käyttää, niin nyt käytän, koska nyt on vähän hätä ja kiirus. Niin nyt olen niin semmoisella tuulolla, että nyt vähän käytän tähän sitä. Mennään tällä nopeaa, helekkarin nopeaa. Yritetään hakea tuosta siitä TMR-alueelta se loading wagoni. Ja ruvetaan pistämään sitä olokilla ja oho. Joo, tää on kyllä ilman rattia huomattavasti parempi. Tällä viihtyy paljon paremmin. Ei oo mikään semmonen... Nyt se ei edes näytä, niin kuin se ei näytä edes pahalle. Se on itse asiassa ihan fiksu. Vähän tommonen futuristinen, you know. Mennään täältä ja jätetään tuohon ja otetaan... Oho! Nyt oli kyllä ihan täysin niin sanotusti väärä työkalu, minkä heitin pois. Eli otetaan tuo tuosta. Miten toi näyttää tuolla, jota silakea on? Niin heinäkö on loppu? Miten helvetissä heinä voi olla loppu? No, kai se sitten voi olla loppu. Elikkä heinähommia pitäisi tehdä lisää. No onpa tässä kenttää, mitä tehdä. Siis sitä heinääkö ei tullut, vai kuinka se olikaan muuten toi TMR-miksi? Oliko se niin kuin yksi olokipaali, yksi silakepaali ja kaksi heinäpaalia? Elikkä periaatteessa sitä menee kaksinkertainen määrä. Olikohan se niin? Hitto kun mä en muista nyt ulkoa. Se voi olla, että se oli sillä lailla. Pannaanhan tästä helpperi keräämään, jos se osaa. Mun täytyy sanoa, mä en tiedä, osaako helpperi kerätä näitä, mutta katsotaan, onko sillä mitään käsitystä, mitä olojille tehdään. Mä en ole ikinä laittanut helpperiä keräämään olokia. Ei. Helpperillä ei ole mitään hajua, mitä tämä tekeminen on. No joo, sietetään siihen. Mennään buimagoneeseen. Ja puidahan tästä loppuhun. Ja sitten kerätään nuo oljet. Oho. Ja katsotaan vähän, jotta kuinka homma skulaa. Voiko olla mahdollista, että jopa tänään saataisiin jo ehkä vietyä viskiä tosta pois? En osaa sanoa. Mä epäilen, että sitä loppuu vesi nimittäin ihan näillä näppäimillä. Saadaan varmaan vettä siihen rumpata. Mä en oikein tiedä. Se voi olla, että mä ostan siihen vete tällä kertaa. On kuitenkin helpompi ostaa se vesi, maksaa mun muistaakseni muutaman hassun tonnin, kun sen ostaa vaikka esimerkiksi täyteen vettä sen koko systeemin, kun sitten se voi olla, jotta mä ostan sinne vetet. Mä oon ainakin toistaiseksi vielä siellä jotakin lavaa väkertää. Kun sitten se, että kun mulla ei ole vieläkään sitä
isompaa tuota, niin vesikärryä, niin siinä kestää niin tautisen kauan sillä 7000 litran louskulla yrittää saada vettä sinne, jotta on vielä hyvä, kun kuuluu niin kuin taustaäänissä. Tuo, kun tuo jontikka möhäjää tuossa. Kuulostaa hyvältä. Mutta täytyy sanoa, että on helperi muuten itse asiassa täys idiootti, kun se ei ymmärrä kerätä noita. Toihan on periaatteessa helppo. Sä keräät vain tuolta läjää tosta. Ajat vain edes takaisin ja keräät tuota läjää. Siinä kaikki. Vitsi, kyllä soundaa kyllä hienosti tänne asti. No. Jontekka. Kuulostaa aina yhtä hienolta. No niin, oltaas tästä saatuna sitten tämä duuni loppu. Woohoo! Jipikai, yeah, motherfucker. Ei muuta kuin siitä se vaan rullalle. Sitten mennään tuonne nuon. Tämän saisi jo kovasti kultivoora. Kultivoora sitten, että saa laittaa heti saman tien uudet systeemit, mutta antaa sen nyt olla, ei jaksa nyt sen asian kanssa täristä. Mutta tämä on nyt tosiaan tehty, tämä homma. Ja kyllä mä nyt niin päätin se, että en mä rupia ostamaan sitä eläinten kuljetusautoa, koska se on niin törkeen kallis siihen nähden, että paljonko mä sitä todellisuudessa tarvitten. Jotta kun se maksaa kuitenkin, tai niin kuin siis mähän tarvitteen sitä oikeasti ihan perkeleen paljon, mutta sitten taas toisaalta se, että se paljonko mä sitä tarvitten, niin tuleeko se ikinä niin kuin maksuhun, niin se on se niin kuin juttu. Ja mä epäilen, että se ei todellakaan tule ikinä maksuhun. Koska enemmänkin sitten, jos mulla olisi niin kuin tyyli joku sikatila. Oho. Sitten ostetaan tosta sitä vettä. Paljonko se, jos mä ostan sitä nyt vaikka 100 000 litraa on niin kuin... Tässä ei voi ostaa niin kuin maksimia. Mutta jos mä ostan nyt sitä vaikka 60 000 litraa, niin ei se nyt kauheasti maksa. 7 tonnia. Ja saadaan tuotanto käyntiin, kun se taas se, että mä lähden sieltä jostakin ihmettelemään ja hakemaan ja kaikkia sellaista, niin en mä oikein tiedä, onko se nyt sitten taas sitä, mitä mä haluan tehdä. Koska mulla on rahaa, niin mä voin ostaa. Mähän voisin periaatteessa ostaa tuosta vaikka lisää barleyta ja maissiakin suoraan tuosta tehtaalta, mutta mä en halua sitä kuitenkaan tehdä. Se ehkä tulee niin kuin sitten taas. Silloin sitä lähtee niinku idea koko helvetin tehdashommasta. Jos tuosta menee ostamahan sinne tuota niin värkit, niin silloin se ei enää niinku mun mielestä ole niinku tarkoituksenmukainen se homma. Sitten seuraavaksi haetaan mennään jontikalle tuolta ja ruvetaan jontikasta sitten repimähän näitä olokia kyytillä. Siinä ajassa, kun odotellaan, että siihen rupeaa meille kuormaa kertymähän, hai että kuulkaa. Lampahien tilannetta ei ole kyllä tullut, sitä ei ole tullut katsottua niin kuin ollenkaan, jotta mikä on lampahilla siellä tilannessa. Mutta kyllähän tämä, niin kuin tällä tavalla kerätä nämä oliet, niin tämähän on aivan törkeän paljon nopeampaa kuin se, että ruvetaan tuossa paalia tekemään. Ei tarvitse kuin ajalla siivu sinne, siivu tänne, siivu tonne ja oliot on kyytis. Tadaa! That is so easy, my friend. Osta noin ja sitten käännytään heti ja otetaan tuolta tuo niin sanottu toinen rivistö. Kannattaa aina ottaa joka toinen vain, niin sitten se ei tarvitse ruveta pakittelemaan, eikä mutkittelemaan, eikä pätkittelemään, kun saa vetää sillä lailla. Sitten kun tulee takaisinpäin, niin saa ottaa vain joka toisen. Huomattavasti helpompi kuin
En tiedä paljonko tästä tulee. Kyllä tästä vissiin aika paljon tulee, kun miettii, että nyt on jo parikymmentä tonnia. Tänne mahtuu yllättävän paljon muuten itse asiassa tähän kärryhön. Mahtuu, oliko tässä 35 tonnia tässä tilavuus. Jotta Samperikoissa oli niin kuin noin, mun pitäisi ostaa oikeasti, täytyy sanoa, että pitäisi ostaa isommat kärryt tohon. Saakeli. Pitäisi ostaa vain kylmärahoisesti suuremmat kärryt tuohon Baxterinkin perään. Ja tällä tavalla vierähän. Näin, niin. Nythän meillä on jo ensimmäinen kärry sitten täynnä. Nyt mä en voikaan sitten periaatteessa tehdä yhtään mitään muuta. Muuta kuin sen, että mä joudun ostamaan jonkun verran lehmiä. Mutta mä en halua niitä... Niin. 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 No nyt pannahan aika vaan rullaamahan. Ja katotahan... Katotahan tuota niin, että... Mitä me saatais aikaiseksi. Nyt on 34 tonnia. Tällä kärryllä. Systeemiä. Ja ihan piruuttani haluan koittaa, mahtuuko tämä mahdollisesti ovista sisälle tämä loading wagon. Mua vähän jännittää, mua vähän pelottaa. Ainakin se tästä isosta ovesta menee. Vai meneekö? Justiin. Mä en oikein tiedä, saako sen niinku tähän periaatteessa pudottaa. Mulla on vähän semmonen käsitys, että sen voisi ehkä mahdollisesti tuohon saada laittaa. En mä sentäs tiedä. Mutta nythän se ei anna laittaa sitä niinku mihinkään, kun se on... Se on noin niinku se on. Voisin itse asiassa tämän huoltaa tässä välissä. Aha! Otit siinä sitten pesuvehkeet. Seinän läpi. Kova jätkä. Tämän oven aukaaseminen on ollut tässä tallimodissa kyllä niin kuin aina vaikeeta. Mä en tiedä oikein, miten toi ovi pitäisi aukaista, mutta se ei niin kuin vaan halua sitä avata. Okei. No niin. Sitten vielä otetaan tuosta. Ja pestähän, niin rupeaa pojan kiiltämähän. Jumalation. Katokaas nyt, kuulkaa. Ai. 6250 R. Tarkoittaako se vähän niinku reisinkiä? Vai onko se ristuksen kova? Mitä se R meinaa? Sitten käydään goisaamas. Vedetään 14 tunnin päiväunet. Ja vesisade, voi joku pätkä. Great demand. Sitten käydään katsomassa, paljonko meillä on sitä täpähtänyt tuota niin. Niin. Viinaksia. Mä uskon, että siellä on varmaan pointsit täynnä. Saadaan ruveta pakkaamaan lavalle. Joo, siellä on pisteet täynnä. Saadaan ne siitä siirrellä. Siirrellä periaatteessa pois. No, tuu pois siitä nyt vaan. Mä voisin sellaisen tempauksen tehdä, kun tuota maissia on noin paljon enemmän, niin mä voisin ostaa tuota, vaikka mä justiin äsken sitä puhuin, niin mä voisin ostaa tuota maissia ja barleyta nyt saman verran. Mä voisin ostaa tuota barleyta nyt sen verran, jotta saadaan tehtyä niin kuin
maissia barley niin kuin nollilla. Eikö se kuulostaisi ihan hyvälle? Vaikka mä just sanoin, että mä en halua niin tehdä, mutta tota niin, mä teen nyt kuitenkin niin. Mä oon niin mulukku. Noin. No nyt sitä sitten jäi vähän enemmän, mutta ei se nyt mitään haittaa. Nyt antaa ajan vaan pannahan rullaamaan se tuosta ihan niin kuin aikuisten oikeasti. Jotta saadaan jotakin tehtyä. Noin. Sitten lähdetään hakemaan ne kärryt sieltä. Oo, sieltä kuulkaa tuloa aivan pölöhönä tavaraa. Haetaan tosiaan se lava sieltä, tai se, siis se, millä mä nyt on yleensä noita viskejä vien, tai yleensäkin lavoja, mikä se nyt on se sininen lairin kärry, niin haetaan se ja lätkästään se Visoshofenia täyteen. Ja sitten mahdollisesti käymme myymässä koko sarjan. Ja sitten seuraavassa jaksossa me ostamme aivan tolkuttoman määrän lehmiä koko rahalla. Koko rahalla, mitä meillä on, niin ostaa lehmiä. Sitten saadaankin pikkuisen kuulkaa kuskata ruokaa täältä. Mä en oikein tiedä, pitäisikö mun ostaa se. Pitäisikö mun sen verran nyt jättää kuitenkin. Ei mitään radioa nyt panna päällä. Tai mitään radioa ruveta kuuntelemaan. Ei siinä kyllä, nämä varmaan on periaatteessa nämä musiikit, mitkä tämän pelin omat musat on, niin nämä on varmaan ihan siis YouTuben puolestakin sallittuja biisejä, mutta täytyy sanoa, että niitä on nyt tullut kuunneltua tämän peliuran aikana tässä pelissä niin kuin niin paljon, jotta ei kiitos, ei. Ja hei, nyt kun muistan, niin kerro heti tota niin sen nyt tässä, eli siis mehän meinataan aloittaa Twitch-streamissa uusi kartta. Mä en nyt vielä tarkemmin paljasta, että koska, mutta heti kun seuraavan kerran pärähtää ruutuun, että Farming Simulator, niin silloin. Luultavasti jo tällä viikolla. Eli meillä tulee olemaan No Man's Land-tyylinen kartta, missä tehdään vaan puuhommia. Ja kaiken käsityksen mukaan siellä ei pitäisi olla mitään muuta. Eli tässä kun on meidän lavat. Joo, maissi on loppu. Ei mitään muuta kuulkaa kuin ruvetaan pakkaamahan tuota niin kärrylle näitä. Elikkä miltei 2 täyttä kuormaa saatiin. Toisaalta niinku tähän nyt tähän, jos niinku vois sanoa näin, että tähän viskitehdas hommahan, niin mun täytyy sanoa, että mä ehkä mieluummin ottaisin tähän semmoisen samanlaisen systeemin kuin mikä oli siinä Heinekenin oluttehtaassa. Se oli omalla tavallaan niinku fiksumpi, kun siinä sai niinku tavallaan itse pudottaa ne lavat sitten, kun siltä tuntui. Se oli omalla tavallaan sillain niinku, se oli fiksumpi systeemi. Noniin, siitä se aina sotti tuonkin. Toi on näköisen pikkusen vajaa lava, mutta samalla se nyt menee sekin lava siitä. Kyllä ne viina on sellaista, että kyllä se voi juoda vajaastakin pullosta. Ei se. Taidaan vetää tuo toisenkin. Tuo kärry jäi nyt kyllä sellaiseen asentohon, jotta se nyt vähän tuossa nyt meinaa olla tommonen. Apua. No, se nostaa nuo molemmat tuosta ja tuo toinen toivon mukaan nousoo pystyhyn sitten. Ihan normaalista.
Noin. Mees sen vähän sinne päin. Mun täytyy sanoa, että nyt on kyllä niin kuin joku apinan tekemä kuorma. Nyt on kyllä ihan oikeasti, nyt on oikein tunari ja tunarikuorma. Voi vittu, kun tämä on... Anteeksi, että kiroilen, mutta vittu tää jontikka on välillä tällainen helvetin munapää, kun tää vain luistaa. Tai niinku sillä, että ei siis luista vaan, että kun lähdet tällä menemään, niin tää vain puskee. Ahaa, ja sitten, pienet koliikit. Vittu. For real, man? Pitää aina laittaa, ja sit nytkin, mikä se nousee yhtäkkiä aivan ihmeellisiin asentoihin. Jaa, jontikka menee vissiin pystyssä. Mitenkä, kuka sen on pystyhyl? Siis mikä tässä nyt on? Miksi yhtäkkiä nämä kaksi lavaa rupes painamaan näin paljon, että tää Baxter ei tahdo pysyä niinku housuusnansa? Ennemmin tällä on kyllä saanut kaikki. Ja nyt sitten ei millään. Kummallista toimintaa. No, ei se mitään haittaa. Ei se mitään. Siihen niin, stop. Ja sitten molemmat lavat siitä. Noin. Mennähän niitten kanssa tuonne. Ja nostellaan ne tuonne nuotten päälle. Tähän olisi kyllä saanut menen vähän enemmänkin lavoja nyt tähän kärrylle, saatana. Otetaanpas nyt tästä ja tehdään tätä. Jaa, justi. Tehdään nyt tätä vähän oikeasti tästä käsipelillä. Älä tänne päin kaaru. Kun kaadu sinne päin. Noin, kuule. Eihän se niin vaikeeta ollut. No joo, mä voin laittaa tota liinaa. Ei, sitten se kaataa tuolla taas kaikki. Niin vittu! Miksi tää on näin pierseestä nämä lavat? Miten ne voi olla tässä pelissä oikeasti näin huonoja? Niin on käsittää. Tää lava-juttu on ollut semmonen, mikä on mua häirinnyt tässä pelissä niin kun, siis aivan siis niin, kun, niin jotenkin järkyttävästi. Ja varmasti voin vain kuvitella, että montaa muuta myöskin on tämä ärsyttänyt. Tää on ollut jotenkin, siis kun ei niin kun, siis kun tässä ei mitään logiikkaa, eikä, siis niin kun, siis tässä kusee ihan kaikki. Siis tässä niinku kusee ihan kaikki tässä lavahommassa. Niinku, en mä oon ikinä nähnyt missään tämmösiä lavoja, jotka rupee vittu vemppaamaan. Katokaa nyt. Saatteko te edes ostettua kaupasta tämmösiä lavoja? Mikä tuolla laatikoiden sisällä voi olla? Mikä siellä on? Onko siellä joku keskipakopyörä vai epäkesko? Mikä vittu siellä on? Joku lyijystä tehty vittu epäkesko. Joku ihan ihmeellinen, en tiedä. Niin siinä, että kun haluaisit niin kuin tavallaan tehdä tätä niin kuin oikeasti kunnolla, Niin miten sä tätä koskaan teet, kun tää toimii näin? Katokaa nyt. Joo. Ja siitä niin. Käydään nakkaamassa tuo tuonne kyytille. Näin, lasketaan se siihen. Ja liina pois.
No, sä voit pudota sinne väliin, jos susta siltä tuntuu. Mitä järkeä sitten toista tietysti olla pysyäkään siellä, mihinkä sut on niinku tarkoitettu. Ihmet puron. Joo. Okei. No loput kolme mä nakkelen käsin. En jaksa ton raktorin kanssa edes yrittää tapella. Näitä lavoja tän. Näitä on nyt tullut jo laitettua tähän ihan tarpeeksi kauan. Järki menö. Niin kuin täytyy sanoa, että mä tykkään tästä pelistä. Siis tää on niin kuin mun mielestä yksi niin kuin tavallaan parhaimpia pelejä, mitä on niin kuin, mihinkä mä olen törmännyt. Tässä kestää niin kuin mielenkiintoa ensinnäkin niin kuin mulla, niin tosi hyvin. Tää ei ole semmonen niin kuin esimerkiksi Eurotruck Simulator. Siihen kyllästyy tosi nopeasti, kun se on sellainen, mikä se on. Mutta tässä, kun tätä pystyy niin kuin jatkuvalla syötöllä niin kuin tekemään vähän niin kuin semmoiseksi enemmän omanlaiseksi. Ja sitten taas, niin, no en mä tiedä, 3258 on Barnstorella. Barnstorelle ei ole muuten porttia, sinne me voidaan käydä myymässä. Niin. Tätä pystyy modeilla niin paljon muokkaamaan tätä peliä. Niin, se on kans niinku siis, tässä niinku pysyy mielenkiinto tosi kauan. Tästä saa tehtyä niinku niin omanlaisen pelin, että se on niinku hauska, tykännyt tästä. Sitten on olemassa tietysti joitakin asioita, mitkä niinku nyppii, ja ne nyppii ihan vitusti. Niinku just nämä lavat. Nämä lavat niinku nyppii niinku... Siis nämä lavat ei periaatteessa nypi, jos et tee mitään tehdastouhuja. Mutta jos supiat tekemään tippaakaan tehdastouhuja tässä, niin sen jälkeen nämä nyppii oivon järkyttävän paljon. Nyt myydähän nämä, kuulkaa, tästä pois. Ja sitten seuraavassa jaksossa, tiedättekö, me ostetaan aivan törkeä läjä elukoita. Siis jotain niin kuin semmoista, että me vedetään tilin ollihin. Riippuu nyt sitten tietysti, että paljonko täältä tulee. $596,000. Elikkä ei me nyt sillä ihan kauheasti elukoita saa. Mutta meikäläinen kiittää kuittaa, kun olette mukana tsiikaamassa tämän jakson. Ja katsellaan sitten seuraavalla kerralla lisempää. I'm out. Moi.